Moni kollega on kysynyt, että no kuinka kiva se tehtävä on, että kannattaisiko ensi vuodelle hakea. Oikein paljon tervetuloa Hyvän välitystavan lähettiläät meidän Hyvän välitystavan podcastiin. Ja Kiinteistövälitysalojen keskusliiton puolesta pidetään tämmöinen keskustelutuokio. Tänään meillä on mahtavat vuoden 2024 Hyvän välitystavan lähettiläät täällä paikalla. Ja on Minna Mäenpää OP-kodista, Jenni Kilkast LKVltä ja Mika Bono Huoneistokeskukselta. Voitaisiin aloittaa sillä, että esittelette vähän itsenne ja vähän taustaanne ja mistä olette ja niin edespäin. Että jos vaikka Mika aloittaa, ole hyvä. No joo, kiitoksia. Tosiaan niin nimeni on Mika Bono ja toimin kiinteistövälittäjänä Huoneistokeskuksessa Lahden toimipisteessä. Ja mä oon toiminut 5 vuotta kiinteistövälittäjänä ja sitä ennen tehnyt paljon erilaisia työuria ja koulutukseltani on kauppatieteiden maisteri ja aloitin työuran tilintarkastajana ja taloushallinnon tehtävissä ja sitten olin aika pitkään liikunnan järjestötoiminnassa johtotehtävissä Suomen tennisliitossa ja sitten Lahden hiihtoseurassa ja sitten oli pientä väliäkin siinä, kun lapset kasvoi ja sitten siirryin kiinteistövälittäjäksi pienen breikin jälkeen ja nyt sitten niin on ollut kiinteistövälitysala on mua kiinnostanut siitä lähtien, kun mä otin työelämän, että mä oon asiakkaana ollut jo 90-luvun puolesta välistä lähtien, käynyt näytöillä ja sitten niin sitä kautta myöskin ja tehnyt jonkin verran kauppaakin sitten välitystoimistojen kanssa, että olen niin kuin ollut kiinnostunut alasta hyvin pitkään. No kiitos. Jenni. Jes, mä oon siis Jenni Kilkast LKVltä. Mä oon tässä meidän Helsingin Ullanlinnan toimistossa ja mäkin oon alanvaihtaja vuodesta 2017. Mulla on pitkä markkinoinnin ja mainonnan tausta ja siitä on itse asiassa ollut tosi paljon hyötyä myös tässä työssä, että tämäkin on markkinointia ja ihmisiin vaikuttamista ja myös sitten niin kuin meidänkin niin kuin työkalujen käyttäminen, digitaaliset työkalut ja muut, niin se on siitä taustasta ollut tosi paljon hyötyä. Ja nyt sitten teen meidän Ullanlinnan toimistossa vähän myös muitakin projekteja kuin välitystyötä, mutta välitystyö on se mun rakkain lapsi ilman muuta ja itse olen kanssa ollut tekemisissä jo aikaisemmin asuntojen ja asuntokaupan kanssa, että on asuntosijoittaja pitkältä ajalta ja sitten vähän niin kuin harrastuksesta tuli työ, että ensin rupesin lukemaan vähän asuntokauppalakia ja sitten suoritin LKVn ja sitten mä olinkin yhtäkkiä ihan oikein kiinteistön välittäjä tällä toimii alalla ja näin, niin ollut kyllä antoisat vuodet nämä. Ei ole yhtään samanlaista päivää tässä työssä. Sen voi ainakin sanoa. Minna on varmaan samaa mieltä. Kyllä, samaa mieltä. Niin. No Minna voi tuosta sujuvasti. Mä voin sujuvasti jatkaa. Eli... Säkin alanvaihtaja. Mä en ole alanvaihtaja. Mä oon tosiaan Minna Mäenpää ja sit mä oon tuolta OP-koti Turun toimistolta. Ja Turussa sit koko ajankin toiminut. Ja mä oon sit ihan niin kuin pienestä pitäen ollut kiinteistövälittäjä niin sanotusti, eli en päässyt opiskelemaan ja päädyin sitten opiskelijoiden vuokravälitykseen vuokravälittäjäksi ihan oikeastaan vähän niin kuin puolivahingossa. Ja sieltä sitten niin kiinnostuin niin kuin asunnoista ja sitten aloin kiinnostua vähän kiinteistövälityksestä ja sitten halusin alkaa suorittamaan LKV-tutkintoa ja samalla myös kiinteistövälittäjän ammattitutkintoa. Niin kiattia aloin sitten tekemään siinä ja sitten mä mietin, että mä laitan OP-kodin silloiselle toimitusjohtaja Mauri Sirenille sähköpostia, että pääsenkö töihin, koska vuokravälityspuolella mä en pystynyt suorittamaan tätä ammattitutkintoa loppuun, koska mä tein sitä oppisopimuksella. Ja Mauri oli sitten, että tervetuloa töihin ja siellä sitten olin hetken vuokravälittäjä ja sitten kiinteistövälittäjäksi siirryin. Et 2011 mä oon alun perin aloittanut, että semmoinen 15 vuotta kohta tulee tässä nuoresta iästä huolimatta täyteen kohta, mutta nautin ja kun on semmoinen vähän vauhdikas ja enkä pysy oikein paikallaan, niin se sopii tähän työhön oikein hyvin, että pystyy omaa ammattitaitoaan koko ajan kehittämään ja sitten kuitenkin mikään päivä ei ole samanlainen, vaan koko aika pysyy mielenkiinto korkealla.
Se on mahtavaa. Mä oon toki sitten Tuomas Viljamaa, Kiinteistönvälitysalan keskusliiton toimitusjohtaja. Mä toimin tässä juontajana tässä meidän podcastissa. Me päästään nyt juttelemaan vähän lisää hyvän välitystavan ohjeesta ja kiinteistön välityksestä ylipäätään ja sitten vähän tästä, että mitä on olla hyvän välitystavan lähettiläs ja mitä se rooli pitää sisällä ja vähän kokemuksia siitä. Mutta ehkä voitaisiin niin ensin vielä aloittaa sellaisella, että mikä on teidän niin kuin erityinen vahvuus kiinteistön välittäjänä? Haluatko Jenni vaikka aloittaa? No itse en tietenkin aina vähän jäävi itseään arvioimaan, mutta ehkä mä kokisin just näin, että se oma aika laaja niin kuin, työkokemus erilaisista työtehtävistä aikaisemmin niin auttaa ymmärtämään sitten niin kuin myös erilaisia asiakastilanteita, mutta ehkä se on semmoinen aika lailla semmoinen projektinhallintataidot, ne on ehkä tässä työssä ne oleellisimmat ja sitten hyvä ihmistuntemus, että tämähän on henkilöbisnestä, että siinä niin toimeksiantajien kuin ostajien avuksi ehkä pystyy parhaiten olemaan ymmärtämällä heidän tilannettaan. Että joskus mä oon ajatellutkin niin, että tässä työssä olisi hyvä olla niin kuin arkkitehti ja insinööri ja juristi ja psykologi ja vaikka mitä, niin kaikesta siitä olisi apua, että ihan niitä kaikkia itseltä ei löydy. Mutta mä sanoisin ehkä omalta kohdalta projektihallintataidot ja ihmistuntemus, ehkä ne. Tuleeko teille sellaisia niin ajatuksia, että asiakkaalla on väärin ymmärrys, mitä se kiinteistön välittäjän työ on? No kyllä varmaankin, että niin mä oon aina sanonut sitä, kun mä oon nyt 5 vuotta ollut, niin se on tullut mulle yllätyksenä, että tämä on niin yllättävän niin haastava ja vaikea ammatti, koska on niin paljon erilaisten ihmisten kanssa tekemisissä ja sitten joillakin asiakkailla menee hyvin ja joillakin menee huonosti ja pitää ymmärtää, että kuitenkin tämä on niin kuin tämmöisen niin kuin myyntityön tämmöinen kunikuuslaji ja me ollaan isojen asioiden ympärillä. Ja ne pitää hoitaa aina todella hyvin. Et niin kuin mulla on ollut aina itsellä semmoinen lähtökohta, että mä otan niitä kohteita, mitkä mulla on hoidettavana, niin mä hoidan ne hyvin ja yritän päästä parhaaseen mahdolliseen lopputulokseen. Ja välillä siihen menee aika pitkäkin rupeamaan. Että niin. No. Miten työ on muuttunut viime vuosina? Meillä oli aika vauhdikasta asuntomarkkinaa tuossa 2021-2022. Sitten tuli aikamoinen pysähdys siinä. Niin tavallaan onko siinä myöskin niin kuin erilaisia tarpeita ja osaamistarpeita tullut vastaan vai miten te kuvaisitte? Mitä se Minna näet? On kyllä siis ehdottomasti. Eli siihen vauhdikkaaseen markkinaan niin pääsi moni semmoinen välittäjä matkaan mukaan, kenelle ei välttämättä ollut sitä hitaampien asuntomarkkinoiden tämmöistä sinnikkyyttä ja sitä semmoista oikeasti niin kuin myyntitaitoa ja sitä paneutumista siihen, vaan oli oikeastaan tosi helppoa se kaupankäynti, eli ei tarvinnut tehdä kuin ottaa se kotimyyntiin ja myydä se. Ja asiakkaat halus ostaa ja oli se välittäjä sitten teki se mitä hyvänsä periaatteessa. Mutta nyt se on oikeastaan kääntynyt päälailleen, että sillä välittäjän ammattitaidolla ja sillä kokemuksella on nyt huomattavasti suurempi merkitys nyt tässä markkinatilanteessa ja se niin kuin, laajakatseisuus siitä, että miten se hinnoittelu tapahtuu ja markkinointi ja siihen niin kuin vaaditaan enemmän semmoista sinnikkyyttä ja sitten ammattitaitoa siihen välitystyön hoitamiseen, niin selkeästi huomaa eron. Mä voisin tähän kanssa kommentoida, että tässä niin kuin hitaammassa markkinassa se vaikka työaika, mitä käyttää ostavaan asiakkaaseen, on tosi paljon niin kuin suurempi, koska otanta on pienempi, ostavia asiakkaita on vähemmän ja he tarvitsevat tosi paljon apua sen ostopäätöksen tekemiseen. Oli se sitten rahoituksellista tai remonttiin liittyvää tai jotain tällaista, että tavallaan niin kuin tässä markkinassa se hyvä välittäjä on kiinnostunut jokaisesta ostavasta asiakkaasta, jaksaa heitä tukea siinä omassa ostopäätöksessä. Että se niin kuin näkyy selkeästi, että tavallaan työajallisesti yhteen ostavaan asiakkaaseen menee paljon enemmän aikaa.
semmoinen muutos ihan selkeästi. Mutta toisaalta just niiden asiakkaiden mahdollisia ongelmakohtia ja hakee niihin niin kuin ratkaisua. Oston esteitä yritämme sitten niissä helpottaa. Juuri näin, joo. Miksi voitaisiin puhua vähän vielä? Mä oon aina miettinyt, hyvä välitystavan ohje on keskeinen välittäjän työkalu. Ja mä kuulin tuossa yhden semmoisen eräs tuttuni oli näytöllä ja sitten hän kysyi siltä välittäjältä, että miten niin kuin hyvä välitystavan ohjeen mukaan tämä menee, niin välittäjä oli sitten vastannut hänelle, että no se on vähän sinne vanhanaikainen juttu, se hyvä välitystavan ohje. Niin miten teidän työssä hyvä välitystavan ohje näkyy ja tuleeko sitä ylipäätään sitä, että asiakkaat kysyis hyvä välitystavan ohjeesta jotain, että kuinka hyvin sitä tunnetaan? Ehkä tähän on hyvä sanoa se, että yksi teidän keskeinen tehtävä tässä hyvän välitystavan lähettiläänä on tuoda esille sitä, mitä hyvä välitystavan ohje sisältää ja miten se ohjaa, miten välittäjän pitää toimia tässä markkinassa. Tuleeko asiakkaalta kysymyksiä, Mika? No ei mulla ole sellaista, niin kuin, että olisi niin kuin asiakas siihen niin kuin ottanut, mutta että asiakkaan niin kuin kanssa pitää käydä niitä asioita läpi, mitä siinä hyvä välitystavan ohjeessa on. Ja tässä niin kuin korostuu mun mielestä tämä nyt, kun kauppa on ollut aika paljon ketjukauppaa ja asiakkaalle se on monta kertaa ainutkertainen tapahtuma, että hän todellakin tietää, mitä on oman asunnon myyntiehdollinen tarjous ja mihinkä se voi johtaa ynnä muuta, niin kyllä siitä on hyvä käydä läpi välittäjänäkin niitä niin siellä on hyvin perinpohjaisesti kerrottu kuitenkin, kuinka asia pitää hoitaa, ja että välttää tämmöisiä karikoita ja vaikeita tilanteita, niin sitä on, niin kuin ainakin itse mä esittelyssä otan hyvin paljon esiin tästä, että mainitsen hyvästä välitystavasta ja kuinka pitää asiat oikeasti tehdä. Että se on niin kuin sitä kautta niin kuin itse mä tuon sen välittäjänä esiin, mutta en usein ole kuullut, että asiakas olisi puhunut siitä. Joo, en mäkään ole sillä lailla, että asiakkaat sitä nostaisi, että itsekin tavallaan, jos on vaikka joku yhteydenottopyyntö ja pyydetään jo kaikkia asiakirjoja, isännöitsijän todistusta ja vaikka ensimmäisessä yhteydenotossa, niin siihen usein mainitsen, että hyvän välitystavan mukaan nämä toimitetaan sitten tarjousta harkitsevalle esittelyn jälkeen. Että semmoisia ihan konkreettisia, mutta sitten niin kuin yleisesti koen, että hyvä välitystavan ohje on just se, mistä käydään sitten varmistelemassa asioita. On vaikka just jotkut niin kuin moninaiset tarjousneuvottelut käynnissä, tulee useita päällekkäisiä tarjouksia ja tämän tyyppisiä, niin se on hyvä meille sellainen niin kuin tuki ja turva, että päästään, että on joku paikka, mistä helposti sä löydät saman tien sen vastauksen. Toki me paljon sparraillaan kollegoiden kanssa ja kaikilla on omat tukiverkot sitten niin kuin omassa toimistossa, mutta se on sellainen, mistä sitten nopeasti vaikka illan pimeinä tunteina voi käydä itsekseenkin tarkistelemassa asioita. Että mä koen, että se on sellainen meille välittäjille tosi tärkeä tietolähde. Niin, toki siis se on ehkä hyvä välitystapa, toki on määritelty välitysliikelainsäädännössä ja sitten hyvä välitystavan ohje on toki sitten Kiinteistövälitysalan keskusliiton lakivaliokunnan tänne ohjeistus ja itsesääntelyväline, mutta ennen kaikkea se on tuki välittäjille ja sitten se on myöskin totta kai asiakkaiden turva, jotta asiat menee hyvin ja turvallisesti ja ostajat ja myyjät on tyytyväisiä ja kiinteistövälittäjillä on selkeät pelisäännöt, miten toimii. Miten se, Minna, vaikuttaa sun arkeen tämä hyvä välitystava? Mulle se on vaikuttanut ihan alusta asti tosi vahvasti. Eli siitä asti, kun mä oon niin kun lukenut LKV-kokeeseen ja ollut perehdyttäjä meidän toimistossa, niin mä oon ihan ensimmäisenä sanonut, että tässä on teillä hyvä välitystavan ohje, lukekaa ja pitäkää se niin semmoisena niin työpöydällä. Eli siinä on sisällysluettelo, mistä saatte heti selkeästi vastauksen. Eli siinä lukee, että mikä on tilanne, vaikka että onko ostotilanne vai myyntitilanne. Niin sieltä pystyy heti tarkistamaan ja se vastaus löytyy tosi nopeasti. Ja mä olen aina semmoinen niin kuin hyvä välitystavan lähettiläs vähän ennen jo tätä mun toimenkuvaani, niin se sopi hyvin sitten, että mun mielestä hyvä välitystapa ei missään nimessä vanhanaikainen, sitä päivitetään koko ajan ja se on niin kuin erinomainen ja helppo
työkalu. Eli se on niin kuin meille niin kuin välittäjille ja asiakkaille tehty. Eli se ei ole niin kuin monimutkainen ollenkaan, vaan se on todella niin kuin yksinkertainen. Ja nyttenkin tuossa ollaan niin kuin vielä riisuttu sitä, että siitä tulisi mahdollisimman semmoinen työtä helpottava ja selkeä työkalu, että tämä kuulostaa jo niin kuin maksetulta mainokselta, mutta on kyllä niin kuin, on hyvä välitystapa on kyllä semmoinen, mitä pitäisi vielä enemmän tuoda esiin. Ja hauskaa, että asiakkaat siis tosiaan ei tiedä ja eivät ole kuulleet ja eikä varmaan ole hirveän kiinnostuneita, eikä tarvikaan olla, mutta pääsääntö on mun mielestä se, että välittäjien pitäisi se tuntea ja pitäisi sen takana seisoa, että ehkä välittäjän ammattitaidottomuutta sitten, jos on näytöllä sitten mennyt kommentoimaan vielä näin, että ei ole semmoinen, että on vanhanaikainen, niin hänellä ehkä sitten on tarvetta mennä tutustumaan. Sen voi tähän lisätä toki, että hyvä välitystavan on sellainen, jota tosiaan niin kuin vuosittain päivitetään ja se perustuu lakiin ja asetuksiin tai lakeihin ja asetuksiin ja viranomaisten ohjeistuksiin, tulkintoihin. Että me käydään toki kiinteistövälitysalan keskusliitto, meidän lakivaliokunta, jossa on niin kuin fantastisia juristeja, jotka tekee sitä koko ajan. Käydään keskustelua toki myös viranomaisten ja ministerien kanssa. Ehkä yksi asia, mitä tullaan myöskin tässä podcastissa nyt vielä keskustelemaan, asuntokauppalaki uudistuu tässä. Ja toki se vaikuttaa sitten meidän hyvän välitystavan ohjeeseen. Toki sen hyvän välitystavan ohjeen tavoitekin olla tämmöinen ajankohtainen ja se, että se oikeasti tukee sitten välittäjien työtä. Mutta toki aina yksi juttu ja sellainen tärkeä tehtävä teidän roolissa hyvän välitystavan lähettiläinä on tietysti myöskin se, että te käytte keskustelua siitä, että miten hyvän välitystavan ohjetta voisi kehittää, minkälaisia asioita sieltä ehkä puuttuu tai mitä voisi ymmärtää. Toki se sellainen käytännönläheisyys, että tietenkään me ei haluta siinä ohjassa, että siellä on semmoisia elementtejä, joita sitten ei niin kuin vastaa käytäntöä tai se on vaikeasti ymmärrettävissä. Ja aina on toki varmasti parannettavaa siinä. Mutta olisiko teillä jotain niin kuin elementtejä hyvän välitystavan ohjeesta, että vaikka nyt tämän muuttuneen suhdanteen tai digitaalisten palveluiden tai mitä ikinä nyt haluatte nostaa esille, että hyvän välitystavan ohjeessa pitäisi ehkä muuttaa tai pitäisi parantaa tai tarkentaa? No, mä aloitin 5 vuotta sitten ja silloin lanseerattiin tämä kummajainen, tämä digitaalinen asuntokauppa ja siihen liittyvät niin kuin ennakkoluulot oli aika monella entisellä välittäjällä niin todella niin kuin voimakkaita ja aika vähän löydettiin sitä positiivista siitä, mutta nyt kun katsoo missä ollaan tällä hetkellä, niin sehän on ihan loistava tapa tehdä se ja turvallinen. Ja tähän liittyen, tähän koko prosessiin, niin siinä varmasti niin olisi hyvä olla niin kuin enemmän ohjeistusta, koska se on, ja miten se tehdään oikein ja näin poispäin, että se on varmaan sellainen tulevaisuuden asia, mikä. Ja nyt tulee vielä sitten lisäksi kiinteistökauppa on niin kuin myöskin digitalisoitunut, että niin se on hurja muutos, mitä on tapahtunut 5 vuodessa. Ja toinen asia ehkä toi somemainonta. Että välittäjillä meillä monella on paloa ja intoa omiin somekanavien kehittämiseen, niin juurikin tämän niin kuin somemainonnan, välittäjän oman somemainonnan, en puhu yritystason, vaan välittäjän omien somekanavien ohjeistuksessa on varmaan sellaista, mitä voisi hyvin täsmentää, koska käytännöt voi olla aika erilaisia eri välittäjien kesken ja näin, niin se on ehkä myös semmoinen, just liittyy vahvasti tähän kokonaisdigitaalisuuteen, niin sellainen tulee mieleen ainakin niin kuin oman pöydän osalta, että sitä kaipaisi. Onko Minnalla jotain huomioita? Tätä oikeastaan jo muokattiinkin. Mun mielestä tarjousmenettely on semmoinen, mikä on joka päivä meidän arjessa läsnä. Ja siihen tuli nyt tämä aika isokin muutos, että saattaa näitä ehdollisia tarjouksia päällekkäin. Nyt nähdään, että miten se tulee toteutumaan näin käytännössä. Vielä ei ole itsellä kokemusta useamman ehdollisen tarjouksen hyväksymisen tuottamasta monimutkaisuudesta, mutta sieltä riisuttiin paljon just ehkä näitä vanhanaikaisia termejä, mitkä kyllä todellakin niin kuin oli jäänyt sitten lainsäädännöstä vähän jo tuonne jalkoihin, mutta
nämä oli tosi hyviä nostoja, mitä Jennillä ja Mikalla oli, että nämä on niin kuin, ja koko aika tulee lisää, että saa nähdä, mitä taas vuodet on tullessaan. Nyt se on totta. Mun mielestä hyvä nosto myöskin tämä tarjousmenettely ja se, että mä luulen, että se ei välttämättä ole ihan hyvin tiedossa. Toki me yritetään Coca-Cola puolesta tiedottaa näistä ja tässä oli tosi iso rooli tämän tarjousmenettelyn ja ehdollisten tarjousten muuttamista toki teillä lähettiläillä, että te nostitte tämän asian esille ja saatiin päivittää sitä. Tämähän ei varsinaisesti ollut ongelma tässä kuumassa markkinassa. Se, että mutta kun on vähän haastavampi markkina ja sitten asuntokaupat ketjuuntuu ja näin edespäin, niin se, että tämä ehdollisen tarjousten mahdollistaminen ja lisääminen ja selkeyttäminen, niin se on varmasti ollut asia. Toki siinä on se, että sitten tietysti kiinteistönvälittäjän pitää hallita vähän paremmin sitä kokonaisuutta ja siinä on toki pitää olla tarkkana. Ehkä voisin vähän syvemmälle, kun päästiin tähän lähettilään rooliin ja Minna voi varmaan aloittaa sitä, että minkälaista on ollut toimia 2024 hyvän välitystavan lähettiläänä? No mun mielestä on ollut niin kuin erittäin ihana vuosi ja sitten mulla ei ollut oikein mitään odotuksia tähän niin kuin hyvän välitystavan lähettilyyteen ja tämä lähti oikeastaan meidän firmasta, että saadaanko me esittää sua ja sitten ne oli silleen, että sut on valittu. Mä oon silleen, että jes. Ja sitten kun tuli eka tapaaminen, niin sitten mä olisin, että hei, että vitsi, täällä on ihania ihmisiä ja niin kuin sai kuulla, niin kuin, että kukaan ei ollut niin kuin kilpailija keskenään, vaan kaikki oltiin niin kuin samassa veneessä ja sitten aina niin kun oli tapaamisia tai muuta, meillä oli hyvät keskustelut ja päästiin sitä hyvää välitystapaa kehittää ja muuta, niin on ollut kyllä todella niin kun ihan ylittänyt kaikki niin kun odotukset ja on ollut kyllä niin ihan huikea toi viime vuosi, että on niin kun erittäin hieno kokemus, minkä tulen kyllä muistamaan aina. Joo, mä oon ihan samaa mieltä Minnan kanssa, että on ollut antoisa vuosi ja jotenkin tämä lähettilyys on niin kuin laajentanut sitä omaakin katsontakantaa niin kuin omaan työhön. Ja tietenkin on ollut hienoa sitten niin kuin liiton kanssa päästä tekemään niin kuin ihan käytännön töitä juurikin tämän hyvän välitystavan muutosten kautta. Ja sitten niin kuin mitä Minnakin sanoi, niin ihan mahtavia kollegoita ympäri Suomen. Tämä verkostoituminen on ollut tosi antoisaa myös. Ja just se, että huomaa, että saattaa olla joitain eri käytäntöjä joissain asioissa eri välitysliikkeellä, mutta silti me tehdään kaikki tätä samaa työtä niin kuin aika tosi kovalla intensiteetillä. Ja kaikki meidät se on vienyt mennessään. Että sen niin kuin huomaa tässä, että me ollaan niin kuin todella sitoutuneita tähän työhön ja tämän työn kehittämiseen ja alan kehittämiseen. Että se on ollut ehkä se, että on ollut sellainen olo, että on mukana tämän toimialankin kehittämisessä. Niin koen, että on ollut kyllä tosi antoisa vuosi. Mitäs Mika? Itse asiassa sulla on silleen, että sä tulit vähän loppuvuodesta mukaan ja nyt sitten jatkat vielä tänä vuonna lähettiläänä. Joo, meillä oli kapulaan vaihto tuossa syyskuun alussa ja mulla oli sitten hieno mahdollisuus jatkaa vielä tämä vuosi ja kaiken kaikkiaan jos omalla henkilökohtaisella tasolla tietysti niin on tuntunut hienolta, että niin huoneistokeskus on valinnut meikäläisen tähän tehtävään, koska meillä on kuitenkin 70 vuotta takana kiinteistövälitysosaamista ja pätevä porukka ja näin poispäin, että on kiva jatkaa tässä samassa tehtävässä. Mutta se nyt, mikä tässä syksyllä jäi niin erityisesti mieleen, oli niin hyvän välitystavan päivä. Et se oli aivan erinomainen tilaisuus ja siellä oli todella hyviä luentoja ja oppi tuntemaan myöskin uusia niin henkilöitä ja muuta, että niin sinne mä menen kyllä tässä lähtee joka vuosi. Se löytyy mun kalenterista, se on ihan varma, että niin. Ja sitten tietysti on ollut hieno keskustella uusien kollegojen kanssa ja näistä niin kuin välitykseen liittyvistä asioista. Onko Jenni, sinulle jäänyt joku erityinen kohokohta mieleen? Kaikki ihmiset on ollut se kohokohta, mutta sitten mä kans sanoisin, että se hyvä välitystavan päivä oli kyllä tosi antoisa. Että mielenkiintoisia puheenvuoroja ja paljon just ihmisiä eri puolelta Suomea ja näin. Niin se oli mun mielestä sellainen niin kuin tosi antoisa kokonaisuus. Joo.
Tästä tulee vähän sellaisia yllättäviäkin tilanteita. Meillä oli itse asiassa Kiinteistövälitysalan keskusliiton vieraana oli Hollannin asuntoministeriöstä. Totta. Sehän oli se antoisa. Saisit toivonut, että mä olisin tämän nostanut. Mä ajattelin, mutta mä halusin nostaa sen nyt. Ja sitten se tuli vähän extempore ja oli tosi ihanaa, että olit Jenni siellä kertomassa, mitä kiinteistövälittäjän työ Suomessa on. Ja se on oikeastaan varmaan meillä Suomessa vähän yllättävää, että meillä on niin eri lainsäädäntöä, erilaista sääntelyä ympäri Euroopan jopa. Että he sai tosi paljon kyllä välineitä, eväitä sinne Hollantiin, että miten he voisivat kehittää heidän asuntomarkkinoita, mikä on toki sitten meidän liiton tehtävä myöskin. Onko Minnalla sulla jotain erityisiä kohokohtia, mitä haluaisit nostaa? Hyvän välitystavan päivä ja tarvii siis myöntää, että oli ensimmäinen kerta, kun osallistuin hyvän välitystavan päivään ja näin kutsuttuna ja se olisi jopa niin kuin tuntuu, että olisi saanut olla pidemmät ne spiikit myös siellä. Että sitten kun siellä oli näitä tunnettuja juristeja Marianne Valosta lähtien, niin ja Tapio Nevala varmaan se odotetuin, niin siellä olisi kaivannut vielä enemmän, että niillä olisi ollut enemmän aikaa kertoa, koska sitten huomasi, että niilläkin oli sellaista paloa ja intoa kertoa näistä juridisista ongelmakohdista, mutta ja sitten se, että me ollaan päästy oikeasti vaikuttaa siihen hyvään välitystapaan. Ja sitä vielä niin kuin jatkon kannalta niin vielä enemmän näkisin, että hyvän välitystavan lähettiläät pääsisi vielä enemmän niin kuin vaikuttamaan siihen hyvään välitystapaan niin kuin vielä pidemmällä periodilla. Eli siitä otettaisiin vaikka jotain katkelmia pitkin vuotta siitä hyvästä välitystavasta, mistä sitten niin kuin yhdessä keskusteltaisiin ja otettaisiin semmoisia. Ja sitten vaikka yhdessä hyvän välitystavan lähettiläät niin kokoisi niiden oman sisäisen keskustelun jälkeen, eli kun ollaan palloteltu niitä, niin sieltä sen, että mitä niin kuin siihen mahdollisesti haluttaisiin muutoksia. Sitten lähdettäisiin pikkuhiljaa niin kuin viemään sitä, että okei, että olisi vaikka asialista, että mitä niin kuin ollaan havaittu ja sitten vietäisiin se sinne lakivaliokunnan eteen ja sitten sille olisi ihan oma päivänsä, että nyt se oli niin, että me päästiin sinne kyllä kuuntelemaan ja osallistumaan ja vaikuttamaan, mutta sitten olisi semmoinen ihan oma rooli oikein siihen hyvä välitystavan lähettiläille, niin sen mä näkisin kyllä semmoisena aika isonakin kehityskohtana, että sille, että miten se oikeasti saadaan vielä laajemmin se hyvä välitystapa niin kuin tämän tehtävän keskiöön. Se on mahtavaa tämmöinen intohimo ja sitoutuneisuus tulee läpi, että aina pitää löytää kehityskohteita. Onko Jenni, Mika, teille jotain kehityskohteita, mitä haluatte ottaa mukaan? No kyllä mä oon kanssa samaa mieltä, että meistä hyvän välitystavan lähettiläistä kannattaa imeä kaikki irti, mitä lähtee, että toki meillä on niin kuin se kenttäkokemus sitten käytännössä, että ohjeistus on kirjallinen ja sitten se, mitä se käytännössä toimii sitten siellä arjen työssä, niin sen niin kuin vielä vahvempi huomioiminen, niin se on varmaan ihan tosi hyvä idea, mitä Minnakin sanoo, että kyllä näin se on. Että. Ja sitten ehkä sellaista keskustelua voisi olla myöskin, että nyt ollaan tässä hetkessä, mutta minkälaista välitystoimintaa 5 vuoden päästä ja mihinkä tämä ala tulee kehittymään ja näin poispäin, niin semmoista keskustelua voisi olla myöskin, niin kun me ollaan siellä kuitenkin kentällä tekee sitä hommaa, että muutoshan on ollut aivan valtava, jos ajatellaan niin kuin, mitä oli ennen korona-aikoja ja ennen tätä digitaalisia hyväksyntöjä ja mihinkä mennään ja näin poispäin, niin semmoinen voisi olla ihan mielenkiintoinen foorumi myöskin niin kuin vähän visioida, että missä ollaan 5 tai 10 vuoden päästä. Niin ja tässä on oikeasti huikeat ihmiset ja huikea kokemus ja jokaisella on niin kuin eri näkemykset ja eri markkina-alueet ja niin se, että on semmoinen mahdollisuus, että on tämmöinen tiimi, mitä voi niin kuin ympäri vuoden käyttää hyödyksi, niin meistä saa kyllä paljon irti. Ja niin se on varmasti myös semmoinen, että mitä niin kuin pystyisi hyödyntämään vielä enemmän. Että. Onko teillä ollut sitten, onko kollegat nyt kysynyt teiltä, että nyt kun te olette sen lähettiläitä, niin menkääs nyt sinne ja kertokaa sille Viljamaalle, että nyt se homma pitää laittaa kuntoon ja tämä.
Mulla on ehkä enemmänkin, että moni kollega on kysynyt, että no kuinka kiva se tehtävä on, että kannattaisiko ensi vuodelle hakea. Ja toki olen sitten heitä siihen kannustanut. Ja sitten tulee jonkun verran sellaisia, että mä oon vähän niin kuin tämmöinen ohjeen helpdesk, että kysytään multa, että mitä siinä ohjeessa nyt sanottiin tästä. Mutta se on ollut ihan hauska huomata myös näin, mutta ei oikeastaan ole tullut silleen, että olisi kollegoit niin kuin liitolle päin tullut jotain erityistoivetta, että ehkä se on enemmän sen ohjeen tulkitsemisapua, mitä on sitten multa kysytty. Onhan toki tässä niin kuin lähettilään roolissa on toki myöskin se, että kun nyt pääsette näkemään sitä, että mitä liitto tekee, mikä meidän iso tavoite on tietysti ensisijaisesti tukea yrityksiä, välitysliikkeitä ja kiinteistövälittäjiä siinä omassa työssä, josta sitten tietysti hyvä välitystavan ohje on se konkreettinen esimerkki ja se just nimenomaan se vuoropuhelu välittäjien ja sitten sen, että mitä meidän juridiikassa on mahdollista. Ja toki sitten jos on niin kun meidän täytyy tietysti asetuksia ja lakia noudattaa siinä ohjeessa, niin se, että jos meillä on jotain asioita, joita me haluttaisiin niin muuttaa myös lainsäädännössä, niin siinä on ensiarvoisen tärkeää, että olette siinä tosi isossa ja tärkeässä roolissa ja mä Minna sanoin, että pitää ottaa teistä kaikki irti, niin me kyllä yritetään parhaamme siinä ja se on ollut tosi antoisaa niin kuin omasta puolestani myöskin tämä niin kuin verkostoituminen ja nämä yhteiset keskustelut ja muut, niin se on ollut tosi tärkeää, koska toki me tarvitaan liitossa sitä niin kuin ymmärrystä, sitä, mitä kentällä tapahtuu ja siinä teillä on ollut keskeinen tärkeä rooli. Ehkä voisi niin kuin tästä jatkaa niin kuin tavallaan sille, että jos niin kuin näitä kokemuksia kiinteistövälittäjän roolista ja sen, että mitä kiinteistövälittäjä, niin kuin Mika on hyvin puhunut tästä niin kuin muutoksesta viimeisen 5 vuoden aikana, mä ehkä uskaltaisin sanoa, että seuraavan 5 vuoden aikana ei ainakaan muutokset ole vähenemässä, niin onko teillä jotain ajatuksia, miten kiinteistövälitysala tulee muuttumaan tulevaisuudessa, tai mitä kiinteistövälittäjän osaamisia tarvittaisiin lisää? No mulle tulee ainakin mieleen digitalisaatio, mikä näkyy jo tosi paljon meidän arjessa. Luojan kiitos, ei varmasti ikinä tule viemään meidän työtä. Eli en usko, että välittäjät on ikinä korvattu millään raporteilla, koska meitä tarvitaan, siihen tarvitaan se asiakaspalvelukokemus. Mutta ehkä sellainen, että helpottuisi vielä enemmän niin kuin kaikki tämä lomakkeet ja muut, koska tietenkin sitten niin kuin kehityksen myötä tulee myös sääntelyä. Ja Suomihan on tunnetusti sääntelyn maa, niin me joudutaan niin paljon kuitenkin käsittelemään kaiken näköisiä asiakkaan tuntemisia ja rahanpesun ja terrorismin estämistä ja meidän pitää tietää 1,000,000 asiaa, niin siihen toivon, että digitalisaatio tuo myös hyötyä. Mutta pitää myös olla ajan hermolla ja semmoinen paineensietokyky ja semmoinen muutoksen kestäminen ja sen tuoma niin kuin helpotus, mutta myös semmoinen uuden oppiminen, niin se tuo, mutta se myös niin kuin pitää myös niin kuin joustaa ja oppia lisää ja olla silleen niin kuin avoin niille uusille, mutta digitalisaatio on mun mielestä ehdottomasti semmoinen. Mä oon tosta ihan samaa mieltä ja sitten mä ajattelisin myös niin, että ehkä Suomessakin jossain vaiheessa niin kuin ostajan palvelut saattaisi sitten laajentua. Eli tavallaan huomaa itsekin sen, että moni ostaja toivoisi välittäjältä enemmän niin kuin sen asunnon etsimisessä enemmän apuja. Ja nyt Suomessahan se on käytännössä melkein niin, että ostaja etsii itse ne kohteet ja ostajalla ei ole omaa välittäjää, mutta mikä on sitten jatkossa tilanne ja mitä muita ostajan palveluita välittäjät pystyy sitten jatkossa tarjoamaan, niin se on minusta ihan mielenkiintoinen ajatus sitten tulevaisuuteen myös. Totta. Niin, tosi kiinnostavia nostoja. No nythän on tällä hetkellä on käynnissä tämä maanmittauslaitoksen huoneistotietojärjestelmän muutos ja kyllä meidän mun mielestä välittäjän pitäisi olla aktiivisia ja kehottaa ihmisiä hoitamaan ne osakekirjat sinne ja tehdä sähköiset merkinnät ja sitä kautta myöskin tämä meidän välitystoiminta se helpottuu huomattavasti. Et sen huomaa, että ei tarvitse soitella pankkeihin ja pyytää, että voisitko lähettää sen toiseen pankkiin ja siinä hups menee 7 päivää ja näin poispäin. Että se on semmoinen, ajattelin vaan, että 2033 maanmittauslaitoksella voi olla vähän haipakkaa, kun kaikki osakekirja pitäisi silloin olla sähköistettynä.
Sitten mä ajattelisin kanssa tähän, että just puhuttiin nyt maanmittauslaitoksesta, mutta jos miettii vaikka sitten niinku pankkeja tai isännöintitoimistoja, näitä meidän niinku tavallaan yhteistyökumppanit tai sidosryhmiä, niin tavallaan heidän suuntaan niin toivoisin kanssa, että tavallaan se digitalisointi vaan lisääntyisi ja helpottuisi, että tavallaan näitä manuaalisia tai inhimillisen erehdyksen varassa olevia prosesseja pystyttäisiin niin kuin tekemään varmemmaksi. Ihan vaikka tämmöisen paperisen osakekirjan lähettäminen ja tämän tyyppisiä asioita, niin se on ehkä sellainen, että se vapauttaisi myös välittäjältä työaikaa siihen asiakastyöhön, eikä olisi niin kuin tavallaan pankkeihin tai isännöintitoimistoihin sitä hallinnollista työtä, tavallaan niin kuin asioiden varmistelua niin paljon. On varmaan sille, että monelta osin, että jos ajatellaan tämä digitalisaatio, on vähän johtanut myös siihen, että sen kiinteistövälittäjän rooli tämmöisen niin kuin asiakkaan asioiden selvittäjänä ja tämmöisenä yhteyshenkilönä ja rautalangasta vääntäjänä on kasvanut, jos siitä näkökulmasta, että jos pankkien ja myöskin vaikka isännöinnin prosessit on digitalisoitunut ja tietysti kiinteistövälitysala menee tosi kovaa vauhtia siinä myös eteenpäin, mutta se tietysti sen asiakkaan kohtaaminen ja luottamus on entistä enemmän korostetummin mun mielestä kiinteistövälittäjän roolissa. Onko teillä samanlainen tuntuma? On kyllä, että kyllähän niin kuin välittäjään nojaudutaan ja tavallaan välittäjältä kysytään apua myös vaikka verotusasioissa. Toki ohjaamme sitten kääntymään verottajan puoleen, mutta semmoinen niin kuin, tavallaan koetaan, että välittäjän sellainen kokonaisasioiden kumppani, että hän on niin kuin se, johon sitten nojaudutaan ja tavallaan sitten me tietenkin hallinnoidaan sitä koko prosessia ja ohjataan sen asiakkaan niin kuin myyntiprosessin loppuun asti kaikkien näiden sidosryhmien niin kuin osalta. Mutta se on ihan totta, mitä Tuomas sanoit, että välittäjän rooli on niin kuin korostunut mun mielestä nimenomaan tässä digitaalisuudessa, koska on varmasti paljon asioita, mitä asiakkaat itse eivät tunne. Ja niin silloin se on se välittäjä, jolta kysytään apua tai neuvoa. Joo, se on just näin, että kyllä niin kuin nämä kuitenkin niin harvoin kuin yleensä ostajat on näiden asioiden kanssa tekemisissä, niin kyllähän se on niin kuin monta kertaa niin ei tiedä näitä ja siinä on aika paljon sitä niin kuin keskustelua ja neuvontaa, mitä pitää myöskin tehdä, kuinka se menee ja vielä epäluuloja niin kuin diaskaupan osalta, että kyllä siinä on oma jumppaamisensa kyllä, että niin. No tietysti tähän vaatii sitä, että me on valmiuksia ja halua perehtyä asioihin. Ja toki tämä on varmasti se, että niin kun jos ajattelee kiinteistövälitysalan näkökulmasta, niin kyllä me vähän sellainen kiinteistövälittäjä sellainen rooli olla tällainen niin kuin asuntokaupan, asuntomarkkinaymmärryksen, tällainen Google, joka sitten selvittää asiakkaiden puolesta. Ja tässä on varmaan sellainen pohdinta, ehkä ymmärrys ei välttämättä riitä. On niin monta asiaa ja toki varmasti ehkä näkyy markkinoilla myöskin se, että taloyhtiöistä ollaan paljon kiinnostuneempia, ollaan huolestuneempia korjausvelasta, mitä se asuntorahoitus on ja tämän tyyppisiä asioita. Ruvetaan vetämään keskustelua vähän pakettiin. Tästä on siis ollut Hyvän välitystavan podcast ja meillä on tänään vieraana Hyvän välitystavan lähettiläät Mika Bono Huoneistokeskukselta Lahdesta, Jenni Kilkast ULKV Helsinki Ullanlinna ja Minna Mäenpää OP-koti Turku. Ehkä tähän loppuun vielä voitaisiin vetää sellaiset niin kuin pointsit niin kuin siitä omasta kokemuksesta, että mä varmaan uskon, että varsinkin kiinteistön välittäjä varmaan muitakin kiinnostaa, että mitkä on semmoisia asioita, jotka teille niin kuin antaa voimaa ja fiilistä tehdä teidän duunia hyvin. No mulla ainakin asiakkaat, että ihan niin kuin asiakkaat tuo energiaa, he välillä vie myös energiaa, mutta pääsääntöisesti asiakkaat tuo energiaa ja asiakaskohtaamiset ja kuitenkin pääsääntöisesti me ollaan tekemisissä iloisten asioiden kanssa ja se niin kuin kodin ostaminen on niin kuin ilon asia ja ihmiset, jokaisen pitää asua jossain ja esimerkiksi eiliseltä niin oli niin ihanaa, siis asiakas oli kutonut mulle villasukat myyjä, kun hän oli sitten niin tyytyväinen, että kauppa kyllä klousaantui, että sinänsä he saivat mitä olivat tavoitelleetkin, mutta matka ei ollut helppo, vaan siinä oli monta mutkaa matkassa ja ne saatiin sitten ratkottua ja siitä niin kuin pitkään aikaan niin kuin hymyilytty ja oli semmoinen niin kuin onnistunut ja hyvä tunne ja hyvä fiilis ja ehkä tämä on semmoinen elämäntapa työ, että mä monen sanonut, että musta ei tunnu, että tämä on mun työ.
että mulla ei tule ikinä semmoinen olo aamulla, että ei vitsi, että mä jaksa lähteä töihin. Koska on työkaverit ja asiakkaat ja näin, niin se auttaa kyllä jaksamaan. Että on kyllä ihan selkeästi mun elämänkutsumus-ammatti. Mulla on varmaan vähän sama tilanne kuin Minnalla ja just näin, että ne asiakkaat, onnistuneet niin kuin, asiakaskokemukset on ne, mitä mä itse koen sen, että mä oon antanut niin kuin parhaani. Ja sitten kun sä saat sen asiakaspalautteen ja sieltä tulee se 5/5, niin onhan se nyt ihan tosi makeeta. Että sitten tulee sellainen fiilis, että nyt tämä meni kaikki tosi nappiin ja niin ostajat kuin myyjätkin on ihan super iloisia ja tyytyväisiä ja heidän asia ratkesi. Joskus se voi olla just pitkä prosessi ja joskus sitten taas tosi lyhytkin. Mutta kyllä mäkin sanoisin, että ehdottomasti ne onnistuneet asiakaskokemukset on se, mistä itse saa sitä voimaa eniten. Ja sitten mulle on tosi tärkeää, että niin se mun kollegojen tukiverkko. Että se on sellainen, että voidaan sitten niitä vaikka vaikeampiakin asiakaskeissejä, että jos ei kaikki ole vaikka näitä niin sanottuja iloisia muuttoja, niin ne voi mennä vähän tunteisiin itselläkin, koska sä oot tosi lähellä sen sun toimeksiantajan tilanteessa. Eli sä tiedät, mitä siellä perheessä esimerkiksi tapahtuu ja mikä on vaikka muuton niin kuin syynä tai näin, niin kyllä siinä välillä sitten on ihan hyvä, että on ne lähimmät kollegat, joiden kanssa voi niitäkin asioita käydä läpi, mutta näin mä sanoisin kanssa, että se onnistunut asiakaskokemus ja tyytyväinen asiakas, se on se paras palkinto. No mulla on sillä niin kuin kaksijakoinen tämä, että mitkä on mun mielestä hienoja juttuja. Tässä on niin kuin, siis ainahan on hieno, jos saa asiakkaan ja kauppa tapahtuu aika nopeasti ja päästään sille tavoitetasolle ja se on aina niin kuin onnistuminen, se on huippujuttu. Mutta sitten tämä toinen puoli, mitä on erilaisia paikkoja ja kuntia, kaupunkeja, kauppa käy ihan eri lailla, niin on paljon ihmisiä, joilla on ongelmiakin asunnon myynnin kanssa ja ne voi olla pitkäikäisiäkin tai myyntiprosessi voi olla tosi pitkä. Voi olla, että ei ole saatu sitä mitä on lähdetty tavoittelemaan, mutta sitten kun päästään maaliin, niin se on hieno fiilis. Että se on niin kuin se jollakin lailla, niin huomaa, että jollakin niin kuin tulee taakka hartiolta niin kuin, ja loppuu vastikkeen maksut ja voi aloittaa jonkun toisen elämän, niin se on aika usein käy sellaisiakin keissejä, että se on myöskin niin kuin, välillä tulee mieleen, että tämä on joissakin tapauksissa niin tämä on vähän niin kuin auttajan ammatti myöskin. Oliko se hieno puheenvuoro? Voidaan päättää keskustelua. Päästiin maaliin asti ja kiinteistövälittäjähän aina tekee parhaansa ja kaikkensa, että varmasti asuntokaupoilla päästään myös maaliin asti. Kiinteistövälitysalan keskusliiton puolesta haluan vielä erityisen paljon kiittää teitä hienosti hyvän välitystavan lähettiläsvuodesta 2024 ja kaikkea hyvää tulevaisuuteen ja tämä hyvän välitystavan lähettilään pestiä statushan tietyllä tavalla säilyy ikuisesti ja kiva kuulla, että näyttää kivalta ja on se asiakaskokemus, mikä on keskiössä. Mä olen Tuomas Viljamaa ja olen Kiinteistön välitysalan keskusliiton toimitusjohtaja ja tämä oli Hyvän välitystavan podcast. Kiitos paljon. Joo, kiitos. Kiitos.